No niin, morjesta vaan kaikille, se olisi tehtävä tällä taas jälleen kerran yöpärissä ja jälleen kerran MM-kisojen parissa. Päivän toinen video. Ja tässä videossa peleinä on Espanja, Marokko sekä Iran, Portugal. Oikeassa linkki videoon, jossa selitän sarjan tarkemmin, jos et vielä tiedä sarjan ideaa, käykää katsoa sieltä. Mutta eikä lähdetä nyt vaan itse ottelun pariin. No niin, täällä ollaan veneellä, missä Espanja valmistautuu otteluun Marokkoa vastaan. No niin, pian ottelu lähtee käyntiin Espanjan ja Marokkon välillä täällä Kaliningradissa, Kaliningrad stadionilla. Ja tässä tulee Espanjan aloittava kompano, maalissa aloittaa David De Gea, puolustus oikealta vasemmalle Carvajal, Ramos, Piqué ja Alba. Keskikentällä oikealta vasemmalle Koke, Thiago ja Iniesta. Ja hyökkäys oikealta vasemmalle Silva, Costa ja Isco. Ja tässä tulee Marokon aloittakomono, maalissa aloittaa El Kayoui. Puolustus oikealta vasemmalle Chafik, Benatia, Saiz ja Hakimi. Puolustajana keskentänä aloittaa Bennasar. Oikealta vasemmalle loppukeskenttä Amrabat, Belhanda, Boussoufa ja Church. Ja kärjessä aloittaa Boutaib. Ja näin, ottelu lähtee käyntiin Marokon johdolla. Church seisoo pallon takana palloboksiin. Belhanda! Hänen päästä pallo De Gealle pomppii. Boutaib, hyvin tuo Boutaib palloa paljastaa boksiin ja veto! Ohi maalista menee tuo Boutaibin veto kuitenkin. Boussoufalle. Hyvä paikka Marokalle, Boussoufa ylärimassa käy! Ja sitten Amrabatin paikka vielä eri pareista pistää, mutta epäonnistuu vedolla. Ja pallo menee pitkälle asti, Iskolle asti ja näin! Tuomari mieltää pilliin. Ensimmäinen puoliaika päättyy 0-0 tilanteeseen. Marokon dominointia Marokolla 7 vetoa yhdessä vaiheessa oli ainakin. Eikä Espanjalla vielä yhtään vetoa tässä pelissä. Katsotaan, muuttuuko peli erilaiseksi toisella puoliajalla. Nähdään siellä. Ja näin, toinen poliika lähtee käyntiin Espanjan johdolla. Diego Costa pistää pallon peliin. Iniestalle takaisin. Koke. Laitaan Aspas. Aspas pallo boksiin ja Koke yrittää sakserilla, mutta veto blokataan. Carvajalille. Carvajal, hyvää juoksua tekee Carvajal. Tulee hyökkäys päähän. Iniestalle pallo yritetään pelata, mutta Iniesta ei aivan tuohon pääse. Iniesta. Hyvä hyökkäys Espanjalla käynnissä. Iniesta. Pallo Costalle. Costa puskee, mutta El Kayoui hyvällä torjunnalla. Tilanteen täysin. Ja sitten tuomari vielä pilliin. Ottelu. Espanjan ja Marokon välillä päättyy 0-0 tasapeliin. Espanja oli todellakin heikompi joukkue tässä pelissä. Ei saanut oikein mitään aikaan. Ja Marokolla oli yksi todella hyvä paikka, josta olisivat voineet voittomaalin napata. Ja tässä tulee lohkotilanne, missä lohkon kärkeen nousee Espanja 5 pisteellä, toisena Portugali 4 pisteellä, kolmantena Marokko 4 pisteellä ja viimeisenä Iran 0 pisteellä. Seuraavaksi lähdetään katsomaan, miten Iranin ja Portugalin välillä käy, nähdään siellä. No niin, seuraavaksi vuorossa Iran vastaan Portugal-peli Saranskissa Mordovia Areenalla, eiköhän lähdetä itse ottelun pariin. No niin, pian lähtee käyntiin B-lohkon viimeinen peli Iranin ja Portugalin välillä. No niin, täällä ollaan Iran vastaan Portugal-pelin parissa Mordovia-areenalla Saranskissa. Ja tässä tulee Iranin aloittakoopano, en ala sanomaan pelaaja nimiltä, koska hyvin vaikeita nimiä siellä on. Ja tässä tulee Portugalin aloittakoopano, maalissa aloittaa Patricio, puolustus oikealta vasemmalle Cedric, Fonte, Pepe ja Guerreiro. Pereira aloittaa puolustajana keskikenttänä, oikealla laidalla aloittaa Bernardo Silva, vasemmalla laidalla Yao Mario, keskellä Mutinho ja kärjessä aloittaa Silva, Ronaldo, kaksikko. Tosiaan Pereira paikkaamassa Carvalhoa, joka meidän MM-kisoissa otti viime pelissä punaisen kortin. Mutta näin, Portugalin johdolla ottelu lähtee käyntiin. Ronaldolle!
Ronaldo vetää, mutta hyvä torjunta Beiran Vandilta. Ronaldolla paikka, Ronaldo vetää, mutta ohi maalista menee juuri Ronaldon veto. Ja Mario katkoo, Ronaldo, Andre Silva, Ronaldolle takaisin, Ronaldo, 1-0, Cristiano Ronaldo pistää Portugalin johtoon 29. minuutilla. Hyvä finesse oikealla jalalla oikean alakulmaan Ronaldolta. Ei pysty Beiran Vand tuolle vedolle mitään. Ronaldo. Andre Silva. Silva 1-2-0 siis. 2-0. Portugali johtaa 37 minuutilla. Andre Silva. Helposta paikasta Andre Silva pallo maaliin. Jo toisen kerran tässä ottelussa Portugal iskee Beiran Vandin taakse pallon. Iran pistää vielä pallon peliin, mutta tuomari mieltää ensisijaisen puoliajan pelatuksi. Portugal johtaa 2-0 ensisijaisen puoliajan jälkeen. Katsotaan, miten ottelu jatkuu toisella puoliajalla. Ja näin, Iranin johdolla toinen puoliaika lähtee käyntiin. Teimoran menettää Mutinholle ja sitten Mutinholta jalat alta, mutta tuomari ei osta sitä vielä tuosta vapaapotkua Portugalille. Teimoran palloboksiin, Taremi! Irani kaventaa 2-1. Irani vielä mukaan peliin. Taremi kaventaa 2-1 64 minuutilla. Bernardo Silva pitkä avausta ottelee Jaomario palloboksiin, Mutinho, mutta hyvin torjuu Beiran Vand. Nani, tuo vielä palloa. Mutta tuomari mieltää pilliin ottelu Portugalin ja Iranin välillä päättyy 2-1 Portugalin voittoon. Siirrytään katsomaan B-lohkon lopullinen lohkotilanne ja sen jälkeen lopetellaan tämä jakso. Ja tässä tulee lohkotilanne, missä lohkon kärkeen nousee Portugali 7 pisteellä, toisena Espanja 5 pisteellä, kolmantena Marokko 4 pisteellä, viimeisenä Iran. Tosiaan, tässä oli B-lohkon videot. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ensi video huomenna taas, jossa peleinä on Australia, Peru, Tanska, Ranska, ja sitten toisessa videossa huomenna Islanti, Kroatia ja Nigeria, Argentiina. Jättäkää videolle tykkäystä, jättäkää kommenttia, jättäkää kanavalle tilaus. Meikäläinen oli Tepa, ja se on ensi videoon. Heipää, hei!